Perhekotimme Lohirinne Oy on vuonna 2000 aloittanut tuottamaan lastensuojelulain mukaisia sijaishuoltopalveluita, toimittuamme sitä ennen vuosia tukiperheenä. Perhekotimme on 6-paikkainen ja se tarjoaa pitkäaikaista hoitoa kaikenikäisille lapsille. Perhekotimme sijaitsee luonnon keskellä, rauhallisessa ympäristössä, Turun Satavan saaressa. Arjessa toimimme hyvin perhekeskeisesti ja perheeseemme kuuluvat lasten ja koirien lisäksi vanhempina Päivyt ja Janne sekä perhekotityöntekijöinä Hanna ja Niina. Välillä joukossamme on myös opiskelijoita ja vaihto-oppilaita. Tervetuloa tutustumaan monien mahdollisuuksien toimintaamme.